Jokaisessa podcastissa paljastan vähintään yhden salaisuuden tämänkertaisesta oppimatkastani. Tule kannustamaan minua. Jälleen on aika hypätä kylmään veteen ja panna itsensä likoon satalasissa. Olen henkeen ja veren valmentaja ja siksi tämän teen. Tiedän, että kun jotain opin, sitä ei pidä panna vakan alle, vaan palvella sen avulla muita kanssakulkijoita. Ja laitan ensin oman takkaan tulet, jotta voin lämmittää sinua. Tule tsemppaamaan minua ja oppimaan itse. En jätä sinua kylmäksi, sen lupaan. Mikään haalea ei minua kiinnosta. Elämässä pitää olla särmää ja seiniä, joita kiivetä vertauskuvallisesti. Liity seuraani. Kasvun päivä on tänään. Terve, Sirpa tässä. Tänään olen kertomassa omaa tarinaani, sillä olen tällaisessa valmennuksessa jo. Meillä annettiin tällainen tehtävä, että pitää kertoa se oma tarina, miksi olen päätynyt tähän tilanteeseen. Ja mietin sitä todellakin, että miten minä kertoisin, koska on niin paljon kerrottavaa. Mutta sellainen tilanne oli, että mulla on 2 lasta ja me oltiin nukkumassa omakotitalossa, meidän kotona. Me oltiin rakennettu sen mun puolison kanssa. Ihan ihana omakotitalo, unelmien kämppä, asunto. Ei se mikään suuri ollut, mutta se oli meille todella rakas. Me rakennettiin sitä omiin käsin. Ja vaikka minun mieheni oli rakennusalan ammattilainen, tai hän on edelleenkin, silti se oli todella rakas meille. Ja sitten yhtenä aamuna hän oli työreissussa raksahommia tekemässä ja meillä oli lähtenyt menemään, tai hänellä, no ei se oikeastaan hänelläkään, vaan tuli täällä Suomessa tämmöinen valtava lama 90-luvun alussa. Ja no sitten asiat ei mennyt oikein hyvin ja sinä aamuna sitten, tämä on ainoa aamu, jonka minä muistan meidän 14 vuoden avioliiton ajalta. Ja nukuttiin siinä poikien kanssa, ne oli ihan pieniä, ne eivät olleet vielä koulussa ja oli aamuja, elokuun aamuja. Ja sitten yhtäkkiä siihen pihaan ajoi auto. Ja miettii, no kukahan siltä tulee? Ja me ei oltu vielä noustu ylös, tämä soitti ovikelloa, hyppäsi siihen portaikolle ja kun mulla oli tuuletusikkuna auki, niin minä kuulin sitten kaikki, mitä hän sitten puhui meille myöhemmin. Ja ensin hän soitti kovasti ovikelloa, auto oli pihassa, näyttelin, että täällä varmaan on ihmisiä ja minä en mennyt avaamaan ovea. Ja sitten yhtäkkiä minä kuulin, kun se mies alkoi huutaa ja hakkasi siihen oveen hulluna, että täällä on Rovaniemen kaupungin ulosottomies, että avaa ovi. Mä en puhunut mitään, mä olin ihan hiljaa ja katsoin, että herääkö ne lapset ja oli ihan järkyttynyt ja ajattelin, että voi vitsi, mies on justiinsa reissussa ja mitä mä nyt teen. Ja sitten se huusi siellä koko ajan ja että nyt muistakaa tänä päivänä kello 13 on tämän asunnon näyttö, että tästä asunnosta kiinnostuneet asiakkaat tulee katsomaan tätä. Että pidäkin ovi auki, että tänne pääsee katsomaan, huusi siellä hulluna. Siis se oli ihan järkyttävää, se aivan raivoissaan huusi siellä meille ja no sitten kun mä en vastannut ollenkaan, se häippäsi sieltä. Sitten me ihan sydänkylmänä siinä, että herätin lapset ja sanoin, että hei, nyt täytyy tehdä sillä, että me menen tätä tarhaan ja tuu sitten hakemaan teidät sitten myöhemmin sieltä tarhasta. Ja mulla oli vapaapäivä silloin töistä, koska mulla oli polvi muljahtanut jossain treenissä ja mä olin silloin vapaalla, että mä sain varmaan muutaman päivän sairasloman siinä ja polvi oli muljahtunut, mä en voinut oikein kävellä. Mä pelasin kovasti squashia ja siinä se sitten aina muljahti nämä ristisideet. Ja sitten mä konttasin siellä ja siivosin sitä kämppää muutaman tunnin. Ja sitten mä lähdin varttia vaille yksi. Mä muistan, mä ajoin siitä pihasta ulos. Ja että mihin mie lähden, että mä en halua olla täällä paikalla, kun ne tulee syynäämään tätä taloa. Ja mä en sitten välittänyt, että okei. Vieköön kaikki tavarat pesästä aivan sama, mutta me lähdin siitä pois. Ja ajelin kaupungin uimarannalle ja kattelin siinä, kun joki virtasi. Siellä ei ollut ketään ihmisiä, kun oli syksyinen aamu ja pilvinen ilma. Muistan sen todella hyvin ja istuin siellä autossa ja ajattelin, että ei vitsi, että siellä meidän koti menee pilkkahinnalla ventovieraille ihmisille. Ja miten tähän on päädytty? Ja miten meille voi käydä tällä tavalla? Miten meille voi käydä tällä tavalla? Mä olin töissä, vakituissa työpaikassa Ylellä.
Ja mulla oli hyvä työpaikka ja miehellä oli hirveästi rakennusalan hommia. Parhaimmillaan 25 ihmistä töissä. Mutta tuli siellä kauhea lama, että mies sitten kertoi mulle, että ei yhtään kauppaa saatu juhannuksen jälkeen. Ja kaikki hommat romahti ja miehet piti pistää pihalle ja asiat ei mennyt eteenpäin. Ja siinä oli sitten kävi sillä tavalla niin, että se talo pakkohuuto kaupattiin. Mä itkin siellä joella ja itkin ja menin sitten takaisin muutaman tunnin päästä ja sanoin miehelle sitten, että hei, että nyt mä pitää alkaa pakkaamaan näitä tavaroita. Että ilmoitus tuli, että kuukauden päästä pitää asunto olla tyhjä. Muistaakseni se oli syyskuun ensimmäinen päivä, kun se asunto piti olla tyhjä ja vajaa kuukausi siinä oli aikaa, muutama viikko. Mä olin sitten pakkaamaan tavaroita ja ihan järkyttyneenä ja tekemään jotakin asian eteen. Meillä ei ollut mitään tietoa, mihin me muutetaan. Ja silloin mulla loksahti jotakin. Ei vitsi, mun on pakko nyt tarttua härkää sarvista. Ja mä soitin sinne pankkiin ja sanoin, että meidän talo on pakko huutokaupataan, että mihin me muutetaan. No siellä oli joku virkailija, en muista oliko mies tai nainen, niin se sanoi, että heillä olisi yksi kämppä. Taisi olla joku miespuolinen virkailija. Joo, heillä on yksi asunto tuolla Korkalovaarasta. Haluaisitko mennä kattoon sitä? No minä menin kattoon sitä. Ja se oli ihan kamalassa kunnossa semmoinen läävä. Ja sitten mä sain idean. Mä tein elämäni ensimmäisen myyntipuhelun. Mä pelkäsin myyntiä aivan järkyttävästi. Mä en ole ikinä myynyt mitään. Olin istunut pimeässä kopissa, tehnyt televisio-ohjelmia, editoinut niitä uutisia, päivittäisiä uutisia. Joka päivä Yleistä kattelit niitä minun uutisia, jos katsot tätäkin. Toimittaja, me olin editoja. Sitten mä tein urheiluruutuun, jalkapallomatseja, ropsin matseja, niitä tehtiin ja kaikkia hiihtokisoja ja kaikkea. Mä tykkäsin, rakastin työtäni aivan hirveästi. Ja kaikkia niitä juttuja siellä ja editoijana. Ja sitten soitin sille tyypille ja kerroin, että hei, joo, se kämppä oli kyllä aika rapaa kunnossa, että en tiedä, miten te olette sen saaneet käyttöön. Varmaan oli lunastettu kansi joltakin, jolla oli mennyt huonosti elämässä, en tiedä. Että se on kyllä aika rapaa kunnossa, mutta me voitaisiin se ottaa yhdellä eholla. Että kun mies on rakennusalan ammattilainen, niin mitä jos me remonteerataan, maalataan sitä ja laitetaan vähän lattioita ja tällä ja pistetään se hyvän kuntoon, ihan hyvän näköiseksi. Mutta sinä aikana me ei makseta vuokraa. No sitten tämä virkailija sanoi, että joo, tämä sopii oikein hyvin. Ja niin me saatiin. Ja mä sain meille semmoisen 4 huonetta ja keittiön ja parvekkeella olevan kämpän 3. kerroksesta Korkalovaarasta. Ja se oli valitettavasti semmoisen räkälän vieressä, eli kaljakuppilan vieressä. Minun mielestä se oli räkälä. Joku teki sillä elantoa ihan hyvä hänelle, mutta meille se tuntui ihan kamalalta mestalta, kun me oltiin asuttu ihanalla alueella, asuinalueella. Ja meillä oli ihana talo, ihana piha ja lapset oli onnellisia siellä. Ja se oli rauhallinen ja turvallinen paikka. Ja sitten me jouttiin keskelle Korkalovaaraa sinne valtavan isojen teiden viereen ja olutkuppilan viereen, josta joka ilta kuului sitten myöhemmin. Tajusin, että laulut tuli ja porukat oli tupakalla koko ajan siinä niitä ökkäreitä pyöriä. Se oli, että ei vitsi, tämä on ihan kamalaa. Ei vitsi, että... Mutta me muutettiin sinne monta viikkoa. Mieskin roudasi niitä kamoja kaatopaikalle. En mä silloin tajunnut kirpputoreja eikä mitään tällaisia järjestää edes. Olisi voinut pitää kotikirppikset. Mutta se ei ollut silloin vielä oikein muotia. Tai mulla ei ainakaan ollut tietoa siitä. Se oli 90-luvun alussa. Ja niin siinä sitten kävi, että eräänä päivänä, kun minun palkka tietenkin ulos mitattiin, eikä se riittänyt siihen vuokraan. Eli mulla oli ihan turhaa käydä töissä periaatteessa, mutta mä jouduin hirveästi tekemään ylitöitä ja minun motivaatio oli aika matala, koska aina kun mä jouduin ylitöihin, niin multa vietiin kuitenkin kaikki ne ylimääräiset tunnit ja menin tosi väsyneeseen tilaan siinä ja olin aivan lääpällä niistä töistä. Ja sitten yhtenä keväisenä päivänä niin soitti minun äitin siskon ex-mies. Hän ei ollut nähnyt sitä pitkään aikaan. Hän soitti, että Sirpa, että he haluaisivat tulla sinne Ylelle järjestämään semmoisen tilaisuuden, että he haluavat esitellä semmoista bisnesmahdollisuutta ja tuotteita niille Ylen työntekijöille ja sullekin vaikka. Että joo, että okei, että voisitko auttaa häntä, että he voisivat järjestää tämän tilaisuuden. No mä kysyin sitten pomolta, voiko täällä järjestää kahviossa tämmöisen tilaisuuden ja voi järjestää ja sitten tämä
Erkki lähetti mulle esitteitä ja mä printtasin niitä ulos ja panin sinne seinille. Ja mitä kerroin kahviossa, laitan sinne laput, että täällä on tämmöinen esittely, että tervetuloa mukaan. Ja sitten se päivä koitti ja mä muistin, että mun, olikohan se kello 18, kun sinne piti mennä. Ja sitten mä, että no, ei mulla haluta sinne lähteä, että mä olin aika väsynyt ja lapset siinä möykkäs ja mies oli jossain raksahommissa. Ja mä, että no en mä jaksa. Että sitten soi puhelin. Olin siinä tiskaamassa just tiskejä ja sanoin, että tämä Erkki soittaa, hei Sirpa, täällä ei ole ketään, missä sä oot? Että miksi et sä oot täällä? Että aah, mulla oli hirveästi tiskejä, mutta no ihan hävetti aivan kamalasti, että no voi vitsi, miten mä olen näin tyhmä. No okei, mä tuun. Mä harmitti aivan hirveästi lähteä, mulla oli hirveä tiskivuoro ja hommia tekemättä ja näin. Ja sitten mä menin sinne, otin lapset mukaan ja sitä Erkki katsoi niitä lapsia siellä, kun ne juoksi siellä käytävillä minun työpaikalla. Olin ennenkin siellä käyneet, ne tiesi sen paikan. Ja sitten tämä Leena, hänen äidin siskon ex-miehen kolmas vaimo, niin hän esitteli mulle sitten niitä sen yrityksen tuotteita. Ja ne oli ihohoitotuotteita ja miettii, että mitä hän lienee näitä aika rumilta purkeilta ja mitä hän ne oli. Mutta se oli, no kokeillaanpa näin. Ja sitten mä tein puhistukset, kasvonvedet, puhistusemulsiot, naamio tehtiin, sellainen puhdistava naamio ja sitten vielä tehtiin tota, niin, kosteusvoiteet ja mitä hän lienee kaikkea pistettiin siihen. Ja sitten meni, niin että voi vitsiko tuntuu hyvältä ihossa, että vau, wow, onko nämä kalliita nämä tuotteet? No Leena näytti hinnat ja mä, hei hetkinen, että tämä on siis hyvä, jos kolmasosa sitä hintaa, mitä mä olin tottunut käyttämään, että kosmetiikkasarjojen, tunnettujen merkkisarjojen tuotteita. Mä olin tottunut niitä käyttää, mutta ei mulla ollut tietenkään rahaa enää niitä ostaa. Ja mä tajusin, että ei vitsi, onpa hyvän tuntunut, että mä haluan näitä. Ja sit mä tilasin niitä heti siltä Leenalta ja sain ne käyttöön. Ja innoissaan niitä käytiin ja tykkäsin niistä hirveästi. Ja sitten ne tuli esittelemään meille sitä bisnestä minun miehelle ja mulle. Ja sitten muutaman, taisi olla viikon parin päästä ja joo, mä muistan, niin minut heitettiin keittiö, että meissä Sirpa vaan keittään kahvia, että he puhuu vähän bisneksiä täällä. Ja ne piti mulla ihan tumpelona, että ei tuolla ainakaan kannata puhua mitään, että se on niin hiljainen ja ujo. Ja ei sitä ainakaan tähän hommaa ole esittelemään jotakin juttuja ja bisneksiä, en tiennyt sitä mitään. Ja no siinä sitten mies oli aivan innoissaan, se lähti mukaan. Tilas aloituspaketin, siellä oli niitä tuotteita. Mä lupasin, että mä käytän niitä tuotteita ja teessä sitä bisnestä. Ja niin me sovittiin ja Erkki ja Leena lähti sitä tyytyväisenä ja sitten Leena aina soitteli mulle väliin, että hei, miten sulla menee ja mitä kuuluu ja näin. Ja no sitten se paketti tuli ja se oli suomalainen firma ja se paketti tuli ja sitten se oli siinä keittiön nurkassa pari viikkoa ja mulla alkoi sitten kesälomaa ja sitten me kysyin mieheltä, että hei, että eikö mä pitänyt alkaa tätä bisnestä tekemään tai sinun, että kun tuo paketti on tullut tuossa, että tuossa se vaan venyy. Se on, ihan nyt joua, että hänellä on niin paljon muuta hommaa. No sitten minä tartuin siihen, että no minäpä katson, kun mulla on loma, että mulla ei mitään tekemistä. Lapset on kotona, me oltiin siellä, asuttiin siellä kerrostalossa ja meidän retket oli parvekkeille. Mä muistan, mä tein pojille aina kivoja herkkuja sinne ja sinne parvekkeilta mentiin ja sinne ei edes paistanut aurinko. Mutta siinä oli hyvät maisemat sinne, Korkolavaara ylhäältä, niin oli maisemat sinne. Ja siellä oltiin retkellä ja leikittiin sitten ja pyörittiin poikien kanssa. Ja sitten mä aloin lukemaan sitä kirjaa, mikä siellä oli ja sitä opasta ja mitä siinä oli, niitä materiaaleja. Ja sitten siellä oli semmoinen kasetti positiivisesta ajattelusta. Se oli positiivaretten kasetti. Positiivaret on varmaan vieläkin olemassa toimiva oleva yritys. No kuitenkin, ja sitten mä kuulin ensimmäisen kerran positiivisesta ajattelusta. Kun mä kuuntelin sitä kasettia, mä luin sen kirjan Yllä parhaimpaasi verkostomarkkinoinnissa, John Galens. Ja silloin mulla välähti. Ei vitsi. Tällähän me voidaan pelastaa meidän perhe tästä taloudellisesta ahdingosta. Meillä ei ollut siis mitään. Mies yritti tehdä jotain raksahommia ja näin, mutta firma oli korvia myöten veloissa. Velkajärjestely, ei meillä ollut silloin vielä se käynnissäkään se velkajärjestely, mutta multa palakka ulos mitattiin. Luottokortit oli mä että minun luottokortti vietiin multa. Niin, kun luottotiedot meni yhtäkkiä, kun velat kaatui niskaan ja talo pakkohuutokaupattiin. Vaikka mä olin aina maksanut kunniallisesti, olisin voinut vieläkin maksaa luottokortti, niin se vietiin multa pois. Ja sitten mä näin tämän positiivisen ajattelun, että mitä tää on. Kuuntelin sitä kasettia varmaan niin joka päivä, monta kertaa päivässä ihan avoimesti. Ei silloin mitään luureja ollut.
Ja sitten naapurin rouva siellä koputtaa parveksi, mitä saarnaa siellä kuuntelet? Ja miettä anteeksi vaan, mutta tämä on niin mahtava juttu, että mä en pysty nukkumaan. Ja mä en todellakaan 2 viikkoa nukkunut, mä suunnittelin ja mä mietin, että miten me tehdään tämä homma. Ja en mä mitään ymmärtänyt, mä en ole koskaan tehnyt mitään, en myynyt mitään, en esiintynyt missään. Mä olin hirveä ujo tyyppi, mulla aina nousi hiki pintaan, kun mä jouduin puhumaan jotakin juttuja. Ja se oli kamala juttu. Ja sitten kun mä opiskelin sitä, mä tajusin sitä vähän ja Leena aina välillä mulle soitteli ja sitten mä ajattelin, että no minäkin haluan esitellä, että mä niistä omista purkeistani mä kutuin mun tätin käymään, kun mä olin kotikylällä käymässä sitten Jaatilassa ja isän kotona ja hän oli mummolassa siellä Jaatilassa kanssa kilometrin päässä ja sitten, hei tuu kattoo, että mulla on mahtavia ihohoitotuotteita, tuu kattoo, niin mitä tykkäät niistä ja en mä muuta osannut sanoa ja sitten tää mun täti Sirkka sinne ja sitten mä levitin ne tuotteet siihen pöydälle ja mä muistan, meillä oli sellainen pikkuinen vessa, niin mä annoin sille, että hei, puhista kasvot ensin, ja annoin sille puhistukseen tuotteita, purstsasin sille käteen ja näin, ja hän käytti ja puhisti kasvot ja kasvovedellä, ja sitten laittoi kosteusvoitetta, ja naamiakin taidettiin tehdä, joo. Ja sitten mä huomasin jälkeen, että oho, mä olin antanut tätille puhistusemulsion sijaan käsivoiteen. Sitten mä sanoin sille, että hei, se oli vahingossa käsivoide, millä sä puhistit. Sanoin, että ei se mitään, oli mahtavan tuntuisen, hänkin ostaa näitä ja tilaa näitä, ja sitten me tilattiin hänelle näitä, ja sitten mä sain siitä vähän rohkeutta, sitten mä kutuin sinne kotia, sinne Korkalonvaaraan, muutamia tuttavia, ja ne osti muutamalla sataa. Se oli yksi nainen, mä olin ostanut siltä kauan aikaa jo kankaita. Ja hänkin tuli sinne ja kuunteli minua ihan ihmeessä, ja päräytti koko setin sieltä itselle yli 600 € myynnin, eikö markan myynnin, se oli markka-aikaa. Ja että no, tämähän on kätevä. Kyllä mä aina jännitti hirveästi ja pelotti, mutta mä vaan kerroin, mitä mä tunsin, ja ota tai jätä, ei mulla ollut mitään niin kuin semmoista ressiä siinä, tai me ei edes kuvitellutkaan, että mun pitäisi jotakin myydä, vaan mä halusin vaan näyttää niille. Ja niinhän mä myin sen kesäloman aikana yli 4 000 niitä tuotteita. Ja sitten Leenalta oli kysytty siellä pääkalopaikalla Helsingissä. Toimitusjohtaja oli kysynyt, tai joku sieltä johteista oli kysynyt, että hei, kuka siellä myi Rovaniemellä kesälomalla näin hirveästi tuotteita, että kuka se on? Ja sitten Leena oli kertonut, että Sirppa sen siellä on. Ja mä ajattelin, ai jaa, oliko tämä joku hyväkin suoritus? En yhtään tajunnut sitä. Oli ihan niin kuin, että ihan vaan niin kuin, tämä oli helppoa hommaa loppujen lopuksi näyttää vaan niitä tuotteita kotona ihmisille. Mä kutuin ne vaan kylää kahville ja siinä istuskeltiin ja syötiin ja kokeiltiin tuotteita. Ja mulla oli iho tietenkin, mä olin innoissa, niin mä tykkäsin niistä ihotuotteista. Ja sitten siinä oli semmoinen ihana luonnonmukainen pesuaine myös. Ja sitten mä pesin sille ja näytin ja kaikki halusi niitä. Ja sitten yhtäkkiä, mun täti soitti yhtäkkiä, että mitähän se. Niin se soitti, että hei Sirpa, hän pääsi nyt lomalta. Hän meni apteekkiin töihin takaisin, hän oli apteekissa töissä. Niin työkaverit sanoi heti, että hei, mitä ihmettä sulla on tapahtunut, että sun iho on niin hyvän näköinen, että mitä sä oot alkanut käyttää. Ja sitten täti sanoi, että hei, että voisitko sä tulla esittelemään näitä tuotteita, kun ne muukki on täällä kiinnostuneita. Ja että no, voihan me tulla. Ja pikkusen mulla pelotti tietenkin sille lähteä, mutta mä otin vaan ne kamat esille ja löin ne siihen pöytään. Ja siellä oli niitä apteekin työntekijöitä ja apteekkari itsekin. Ja siitähän täräytin 1 000 myynnit niille sitten siinä. Ja sieltä lähti sitten myöhemmin niin pari jälleenmyyjääkin siihen mukaan. Mutta silloin mä en vielä niin kuin puhunut bisneksistä, kun en mä tiennyt siitä yhtään mitään, miten se menee. Ja sitten kun mulla oli paljon asiakkaita, kymmenkunta varmaan asiakasta oli jo ehkä enemmänkin, niin sitten tämä Leena sanoi mulle elokuun alusta, että hei, nyt järjestetään miittinkin sinne Rovaniemelle, kutut sinne porukkaa ja aloitetaan sulle johtajaohjelma. Että ai, mikä se on? No okei, mitä mun pitää tehdä? Sitten mä teen aina just niin kuin se sanoi. Ja sitten tuli semmoinen seinä vastaan mulle. Mun piti alkaa soittaa ihmisille. Se oli mulle ihan järkyttävä kynnys soittaa ihmisille, tarjota niille bisnestä. Mun piti kirjoittaa hirvittävä nimilista ja sitten alkaa soittelemaan. Ja sitten mä kuitenkin soitin ja mulla oli valmiit skriptit ja tällaiset näin. Ja mua pelotti, se oli ihan kamalaa touhua soitella ja tarjota, että hei, tukku tämmöisen tilaisuuteen, tässä on tämmöinen bisnesmahdollisuus. Ja mulla oli kerta kaikkiaan opetettu, että älä nyt rupea puhumaan sitä bisneksestä, kun sä et siitä tajua mitään. Mä en oikeasti tiennyt mitään. Mä vaan sanoin, että hei, kuule, mulle tulee tuolta Helsingistä tyypit esittelemään, että mä en tiedä tästä yhtään mitään, että tuukko kattoo. No osa sitten tuli ja sitten se lähti se johtajaohjelma ja sitten me tehtiin sitä yhdessä sitä hommaa. Mie, joka oli ihan pihalla, ikinä myynyt mitään ja mä ajattelin, että ei vitsi, tämähän kuulostaa hyvältä ja näin siinä sitten kävi ja näin tämä elämä sitten lähti rullaamaan uudelleen. Me päästiin takaisin asumaan.
isompaan kämppään sitten muutama vuosi myöhemmin, taisi olla vuoden päästä, joo, me asuttiin siellä reilu vuosi ja sitten me saatiin vähän rahaa kasaan ja muutettiin tuohon luotinpetäjään tuohon keskelle kaupunkia, se oli niiden rikkaiden alueita ja silloin mä tajusin, että miten mä panen lehti-ilmoituksen, kun oli pikkusen saanut rahaa kasaan mun mieskin, niin mulla oli tämmönen, mä hiffasin, että miten täytyy myydä se juttu, että joku soittaa. Että vuokraa hyvä asuntosi, hyväkuntoinen asuntosi keskustasta, maksamme vuokraennakkoa 5 vuotta. Joku tällainen se oli se ilmoitus. Vain 2 soitti. Rovaniemen 2 rikkainta. Ne soitti ja me saatiin sitten semmoinen Saan 24 kerrostalo, joka oli 2 tasossa ja siellä oli Porea ammeet oli yläkerrassa ja 2 parvekettakin oli siinä kämpässä, tietenkin saunat ja tällaiset, että no niin, nyt oltiin saatu luotua vähän bisneksiä ja tuloja, niin tämä homma lähti rullaamaan hyvin. Ja näin se sitten meni, että siinä vuodessa mä nousin, mun mieskin oli siinä välillä mukana, mutta päässä minä tein sitä, niin nousin sitten tämän yrityksen, joka oli sitten 4 vuotta vanha, niin 10 eniten ansaitseva joukkoon, joka oli sinällään varmaan aikamoinen saavutus. Meikäläinen, joka vaan niin kuin, ei oikein tiennyt mistään mitään ja lähti hommat ihan käsistä oikeastaan, lähti lapasesta tämä homma. Ja sitten minä niin kuin, että no niin, tämä on hyvä juttu. Ja sitten tein sitä hommaa ja paljon on matkaa ollut tässä hommassa. Ja jos tunnet minut ollenkaan, niin tiedät, että näitä mahdollisuuksia on tullut monia. Ja miten tämä mahdollisuus sitten kaatui, se ei kaatunut minuun mokaan, erällä tavalla ei, vaan se yritys meni tekemään virheen, aivan valtavan virheen. Se kutsui kansainvälisen konsultin paikalle ja tämä konsultoi tämän firman konkurssiin niin sanotusti. En tiedä, kehtaanko sanoa sitä nimeä, mutta uudesta seelallista semmoinen koulutti. Hänellä oli paljon hyviä asioita, mutta ei se tämän firman toiminnasta tajunnut mitään. Hän konsultoi sen, mulla oli yli 10 000 tienistit kuukaudessa, joka on sinällään aika kova saavutus. Ja tota niin, meikäläiseltä, joka oli sitten kun me saatiin, niin sitten kun se tuli se konsultti sinne ja muutti sen bonusjärjestelmän, niin tulot tippu heti välittömästi 1 kuukauden aikana 10-kertaisesti pieneni, eli siis 10 000 sai 1 000 ja niin edelleen. Ja silloin iski eteen toinen mahdollisuus. Ja se toinen mahdollisuus oli sellainen, mä pelotti hirveästi lähteä siihen mukaan, koska mä tajusin, että ei sitä pysty sitä hommaa tekemään niin kuin 2 verkostossa. Että vaan 1. Mutta sitten mun mies teki tällaisen testin. Me saatiin niitä tuotteita sieltä ylälinjasta. Me taettiin ostaa jo aloituspaketti. Oltiinko me saatu vaan näyttöä? Mä en muista ihan tarkkaan. Saatto olla, että oltiin tehty se soppari. Eikö se tehtiin varmaan just silloin sitten? Eli kun me saatiin niitä näytteitä sinne kotiin, ja sitten mä tunsin, että hei, nämä on aika hyviä. Ja sitten mies lähti pankkiin. Mä sanoin, että hei, ota tuosta nyt parit sukkahous, no ei sukkahousubisnes, ota mukaan. Ja koita kysyä niiltä, että kiinnostaisiko niitä nämä tuotteet. Ihan niin kuin tällä testimielessä. Ja mies meni sitten ja nämä bisnes lähti silleen liikkeelle, että mies kysyi siltä virkailijalta, hymyili sille kauniisti ja kysyi, että hei, käytätkö sukkahousia? Voit vaan kuvitella sitä virkailija-ilmettä, että no ei mies ollut silloin ensimmäistä kertaa siinä hänen kanssa asioimassa, että kyllä hän jollakin tavalla tiesi. Ennen kuin hän ehti sanoa mitään, niin mies heitti siihen tiskille sille pari pakettia sukkahousuja ja mulla oli semmoinen pikkuinen lappu siinä sitten näistä hinnoista ja näistä ja puhelinnumero, että kutsui minut esittelyyn. Ja ei se mies ehtinyt sieltä pankista edes kotia, kun täältä nainen soittaa hädissä. Hei, sullako on niitä mahtavia sukkahousuja, voisitko tulla heti esittelemään, että täällä on kauhean määrä naisia kiinnostunut näistä. Mä että ahaa. No mietin, joo, sovitaan, mä en nyt pääse heti, mutta sovitaan 5.12. Mä muistan sen vielä, oli itsenäisyyspäivä aatto. Sitten me saatiin keikka sinne Helsinkiin, lähdettiin sinne katsomaan, että mikä siellä on se business. Ja mentiin tapaamaan sitä toimitusjohtajaa, ylälinja oli mukana, Sari. Ja sitten tavattiin se Risto, se toimitusjohtaja, ja sitten me nähtiin kaikki ne tilat, siellä oli hirveästi tavaraa, sukkahousuja, ja siellä oli toimistot. Ja kaikki oli niin kuin viimeisen päälle, silleen, suomalaisittain viimeisen päälle semmoisessa talossa. Ja sitten mä ajattelin, että jes, joo, kyllä me lähdetään tähän bisnekseen.
taittiin siellä kirjoittaa se soppari, minä taisin tehdä sen vielä. Ja meillä oli mukana iso matkalaukku, tyhjä. Ja sitten me päätettiin, että meillä oli 4 tonnia jemmassa sitä rahaa ennen joulua. Että se oli meidän jouluraha. Me päätettiin, että me pistetään kaikki se raha sinne niihin sukkahousuihin. Ja ostettiin se matkalaukku täyteen sukkahousia. Tuli, että mies kantti, se oli oikeasti ihan järkyttävän iso laukku. Se ei ollut mikään pikkuinen, vaan se meni ruumaan se laukku. Se oli iso laukku ja se oli täynnä niitä monta 100 paria sukkahousia, niitä laadukkaita italialaisia sukkahousia. Ja sittenhän meni silloin 5. päivä. Niin ei, sori. Silloin kun me tultiin sieltä lentokoneella, istuttiin siinä lentokoneessa ja sitten yhtäkkiä mulla välähti iski peliekopuseen. Ei vitsi. Me käytettiin kaikki meidän joulurahat näihin sukkahousuihin. Että mitä jos mä en saa myytyä yhtään tuotetta ja mitä me syödään jouluaattona, että naureskelin vaan, että onko se sukkahousuja vai kinkkua. No. Ja se ensimmäinen esittely, mä menin sinne esittelyyn ja mulla oli siinä kaikenlaista touhua, kun oli se reissu ja tällainen näin, että muutama päivää ja juttelin siitä sen ylälinjan kanssa ja hän kertoi, että hänellä hyvin menee kauppa siellä ja mä ajattelin, että on tosi hyvä, että menee kauppa hyvin siellä, käy kauppaa. Ja sitten mä kävelin. Mä muistan vielä, kun mä olin avaamassa sen pankin ovea, mulla oli se iso matkalaukku ja mä olin menossa hissiin ja sitten yhtäkkiä mulle lähti, ei vitsi, miten näitä sukkahousia esitellään. Että mä en ollut koskaan esitellyt sukkahousia, mä olin vaan niin kuin naamatusten ihmisille yksitellen esitellyt näitä ihohoitotuotteita. Että miten nämä sukkahousut esitellään? No, siellä oli sellainen iso pöytä, niin mä räväytin sen hirvittävän iso matkalaukku, niin siinä oli täynnä niitä sukkahousia. Räväytin vaan sen keskelle pöytää, niin kuin vähän laukkuryssä kauppia siinä ja levitin ne sukkahousut sitten siihen nätisti siihen pöydälle. Niitä eri, siinä oli paksumpia 60, 40 ja 20 deniä. Ja sitten oli vielä semmoinen juhlasukkahousu, mikä sen nimi oli Kristalli, niin kuin Violetta, Nicoletta, Carla ja Krista, italialaisten naisten nimiä. Niin mä levitin ne siihen ja sitten siihen alkoi tulee naisparvi ja ne hipelteli niitä ja katteli niitä hintoja, että vitsiko edullisia ja mahtavan tuntosia. Mä muistan 20 markkaa maksoi se Violetta 20 denierin, semmoinen kiiltävä, mahtava lykratuntoinen, semmoinen sukkaus, ei semmoisia vieläkään ole kaupassa oikeasti. Ei ainakaan sillä hinnalla, ei ainakaan 20 eurolla, no joka tapauksessa. Ja ne naiset osti ihan hulluna niitä sukkahousia. Mä lähdin siis rahan nipun kanssa sieltä pois ja mun piti heti tilata lisää, kun tietyt mallit oli mennyt, niin kuin välittömästi meni. Ja sitten kun se keikka oli tehty, niin eihän siinä varmaan mennyt kuin 2 päivää, niin yksi sieltä pankista taas nainen soitti, että hei, että muutkin, ne jotka ei päässyt sillä viime kerralla, nekin haluaa tietää, että voiko tulla uudelleen. No minä menin uudelleen sinne esittelemään ja taas hirveä ryysi siellä kahvipau huoneessa. Ja sitten 3. kerran menin sinne ja ennen joulua, eli se mä kävin, kun 5. päivä oli eka keikka, mä en tiedä miten se meni, mutta 3 kertaa ennen joulua, varmaan ennen aattoa oli, että se oli kuitenkin, niin mä kävin sinne viemässä niitä tuotteita. Ja sitten sinne tuli tämmönen pikkupaholainen nainen, ja se veti minut syrjään siellä. Ja mitä se sanoi mulle, että kuinka sä kehtaat tulla tänne? Että sähän olet ulosotossa ja velkajärjestelyssä ja tänne tulet myymään tuotteet, että kehtaatkin. Mä soitin heti sen pankin naisjohtajalle ja sanoin, että täällä sinun yksi virkailija haukku minut lyttyyn. Että mä en saisi, niin mä selitin, että eikö mä mukaan saa yrittää tienata rahaa. Mä olin ihan puilla paljailla. Se oli joku pikku kateellinen paholaisnainen. Ja no, ainahan näitä tulee näitä vastustuksia eteen, mutta mä en välittänyt sitten siitä. Mutta se sai puhuttua sen koko porukan siellä lähestulkoon niin, että sit mä en enää käynyt siellä esittelyä pitämässä, vaan mä vaan toimitin ne aina niille naisille jatkuvasti niitä tuotteita, jotka halusi niitä. Mutta tää oli tää alku. Ja se, miten niin se jatkuu, niin mä jatkan sitten seuraavalla kerralla, että miten tämä business sitten lähti oikeasti kasvuun. Ja miksi mä oon tässä, niin mä oon tässä nyt sen takia, että nyt mä oon löytänyt semmoisen keinon. En mitään verkostoyritystä, en mitään semmoista tuotetta, vaan sellaisen keinon, miten voi ilman verkkosivua myydä valtavan määrän tuotteita netissä.
Ja mä oon kyllästynyt, mä rakastan tätä toimialaa, mutta mä oon kyllästynyt soittelemaan ja tarjoamaan bisnestä ihmisille tai järjestämään jotain kotikutsuja tai tällaisia. Että niin kuin sille vähän niin kuin, miten nyt sanotaan, monet nyt tuo yrittää saada mut mukaan tähän bisnekseen tai tämä yrittää nyt tyrkyttää noita tuotteita. Mä tiedän toisenlaisen keinon, jolla sen voi tehdä. Ja mä oon nyt sen puoli vuotta sitä testannut ja mä oon tässä valmennuksessa just miten se tehdään. Oli mikä tuote tahansa. Olko se vaikka hiuslakka tai nämä lasit, joita mä käytän, näitä tämmöisiä sinisen värisuojalaseja, vaikka tällaisia. Tai sitten mitä tahansa sulla on myynnissä. Onko se vaikka kampaaja, parturikampaaja, haluat kammata tai fysioterapeutti tai joku muu coachi tai verkkokoulutusten pitäjä tai joku muu. Niin miten myydään netissä ilman web-sivua? Eikä itse edes tarvitse olla läsnä. Ja mä löysin tämän systeemin. Ja se on ihan, siis mä oon ihan tärinässä siinä. Ja mä menin siihen valmennukseen. Ja nyt tää on meidän päivän missio, että kertoo oma tarina. Mulla on paljon kerrottavaa, mä lopetan tämän tarinan tähän. Mutta tämä oli se meidän missio. Ja mä oon niin innoissaan tästä jutusta, että hei, nyt mä oon vähintäänkin yhtä innoissaan kuin silloin, kun mä en nukkunut 2 viikkoon. Nimittäin mä oon puoli vuotta jo pohtinut tätä asiaa. Mä kävin polvileikkauksessakin välillä ja mä päätin, että ei vitsi, että nyt täytyy pystyä. Jos tulee vähän vanhemmaksi, ei ole passiivista tulovirtaa, niin nyt täytyy kehittää joku juttu. Ja mä löysin sen. Ja nyt mä oon siinä valmennuksessa, tosissaan siinä valmennuksessa. Ja mä tuun jakamaan lisää infoa siitä, että mitä täytyy tehdä. Ja miten pääsee eteenpäin. Että mun prosessi, mä en ole vielä siinä menestynyt ollenkaan, kun mä oon valmennuksessa. Mutta mä oon prosessissa. Ja jos haluat kuulla näitä minun juttuja, niin kiva juttu. Mutta minä tulen jakamaan näitä. Ja olen todella, todella kiitollinen niin kuin yläkerran pojille ja kaikille mahdollisille, että minut on johdatettu tähän mahdollisuuteen. Ja tämä on Suomessa tietenkin ihan uutta. Ei, totta kai tämä ei ole sellaista, mitä minä olen koskaan aikaisemmin nähnyt. Mä sain tämän Jenkeistä suoraan pääkallopaikalta yhdeltä naiselta. Mä kuulin siltä vähän jo huhuja. Se on 5 miljoonan alalinja. Organisaatiossa on 5 miljoonaa. Ne sanoo, että ne tekee joka kuukausi vähintään 30 uutta liittyy heidän ykköstasoon. Ja loput he antaa, he ei ota enempää. Loput he antaa tiimille. Ja olkoon sitten mikä tahansa. Mä just äsken juttelin, en jutellut, kun kattelin yhtä videoa. Siellä oli yksi semmoinen tyyppi, joka myi aseöljyä. Ja miten se teki sitä aseöljyä? Kuvittelen aseöljyä, että sitten panetko tippa sinne aseeseen ja sitten pestä. Mun isähän on niinkö tämmönen ampuja, niin mä muistan aina, kun se hinkkasi yömyöhään niitä pyssyjänsä, kun se ampuu niinkö jäniksiä ja hirviä ja teeriä ja näitä, niin innostunut mettämies isä on. Varmaan vieläkin olisi, jos pystyisi menemään, mutta ei pysty, kun lonka on heikot ja polovet. No kuitenkin, niin tämä heppu tekee kuukaudessa aseöljyllä $400,000 tällä systeemillä. Netin kautta ilman verkkosivua. Kuulostaa vähän hassulta, mutta se on mahtava juttu. Ja mä tiedän yhden personal trainerin, yksi nainen, se oli teki verkostomarkkinointia aikaisemmin 3,5 vuotta miehensä kanssa ja eivät oikein menestäneet siinä. Ja sitten kun he sai tämän systeemin käyttöön, platformin, tämä nainen alkoi myymään omaa tämmöistä jäsensivua, kun hän oli laihduttanut hirveästi kiloja, niin kuin minäkin laihdutin hirveästi, niin hän oli laihduttanut kanssa. Ja hän lähti silloin sillä lailla luomaan tämmöisen jäsensivun. Ja tällä jäsensivulla hän on tehnyt 3 vuodessa yli 10 miljoonan tienistin ja siellä jäseni on 1,3 miljoonaa. Hänen henkilökohtaisella jäsensivulla 1,3 miljoonaa jäsentä. Voiko kuvitella? Joo. Voisin jatkaa tästä vielä, mutta kiitos kun kuuntelit. Palataan asiaan seuraavassa jaksossa. Mahtavaa. Moi moi. Ai niin! Minun piti sanoa, että kun niitä esteitä on tullut vastaan valtava määrä, niin miten tässä on mennyt eteenpäin? No, mä en ole koskaan menettänyt mun innostusta. Ja se toinen asia, en koskaan anna periksi. Hei hei, kiitos, moi!